Tässä soi paljon Olavi Virran aito ja alkuperäinen ääni. On paljon levytyksiä mukana, yli 20 muistaakseni. Ja jotkut aikanaan jo 30-luvulla äänitteet tietysti oli siinä kunnossa, samoin 40-luvulla niitä ei voinut käyttää, niin jotakin on tehty uusiksi, muun muassa Dallape-orkesterin kanssa. Olavi Virtahan oli Dallapeen kitaristina ja myöhemmin solistina, ja tällaisia juttuja muun muassa on tehty uusiksi laadukkaasti, ja tänä päivänä tekniikka on ihan toisenlaista, niin se oli hauska myöskin synnyttää uudelleen määrättyjä asioita. Olavi Virran levytysten ja musiikin lisäksi on elokuvamusaa, skoremusaa, josta on vastannut Esa Nieminen. Ja mä oon erittäin iloinen, mä oon 3 elokuvaa aikaisemmin tehnyt yhteistyössä Esa Niemisen kanssa, ja tää on 4. elokuva, ja homma oli kyllä saumatonta, että on tosi iloinen, että Niemisen Esa on tässä mukana. Joo, siis elokuvassa käytetään lähes 30 alkuperäisteosta, ja sitten tässä on niin sanottua elokuvamusiikkia, joka soi instrumentaalina kohtausten takana, jonka mä oon tehnyt, ja sitä on, mä arvioisin, että sitä on 15-16 eri kohtaa, vähän eri mittaisina, pari isompaa teemaa, jotka toistuu. Pieni ritti. Ja kun me lähdetään 3. kierrosta, eli kakkosmaalin jälkeen, niin pienennetään komppi, niin kuin se periaatteessa tulee jäämään vähän niin kuin haitarin varaa, mutta täytyy kuitenkin, siis pulssi täytyy säilyttää. Tuolla kuva meni. Musiikin rooli elokuvassa on muutenkin mulle ollut aina äärimmäisen tärkeä. Ja mä oon sanonutkin, että musiikki jatkaa sitä tunnelmaa ja lavastetta ja aikakautta paljon Valkokankaan reunojen yli. Se on suora linkki Valkokankaalta tavallaan katsojan muistoihin ja sisimpään, joka herättää jokaiselle ne omat muistot. Niin siksi sen merkitys on ihan valtava. Minä näin jälleen katseen. Muistakaa, eka fraasi jää alas. Skimbadi ja jumbabba. Joo. Okei. Okay. Skimbadi ja jumbabba. Skimbadi ja jumbabba. Skimbadi ja jumbabba, jumbabba, blei. Tämä musiikki, mitä mä oon sovittanut ja tehnyt ja soitattanut studiomuusikoilla, niin me tehdään se täällä Finvoxin studiolla, jossa nyt on juuri päättynyt laulusessio, vaan laulettiin vähän kuorostemmoja, ja osa niistä kuorolauluistakin on sellaisia, että ne joudutaan tekemään suoraan kuvaan, niin kuin joka pyörii tuolla videokuvana tuolla tuossa monitorissa, ja muun muassa kipparikvartetin kohdalla niin laulettiin suoraan kuvaan ja yritettiin hakea mahdollisimman tarkkaa huulisynkkaa, ja sitten myös apinoida kipparikvartetin soundia, joka on aika originaali. Kukkanen aaltojen, oh hei! Vei, vei ja vei. Kukkanen aaltojen, aaltojen. Älä vähän sellaisia ruotsalaisia älä. Se on vähän luolta alusta. Se on vähän niin kuin, oh hei. Oh hei, joo. Hei. Me kootimme, oh! Eikö näin? Joo. Leffamusiikki, jota Esa Nieminen sävelsi ja johti loistavan orkesterin kanssa tähän elokuvaan, se äänitettiin legendaarisessa Finvoxin studiossa. Ja aika koskettavaa oli, että me pyörittiin siis samassa studiossa, samoilla nurkilla, samoissa paikoissa ja huoneissa, jossa Olavi Virta levytti viimeiset levytyksensä vuonna 66, 6.6. vuonna 66. Niin kyllä siinä historian siipien havinaa oli ja pikkusen ihokarva pystyssä, kun todettiin, että tässä samassa paikassa Olavi viimeiset levytyksensä teki. Joo, nyt Finvox on sen verran historiallinen paikka, että Olavi Virta ehti vielä levyttää täällä viimeisimmät 2 biisiä. Singlen nimi oli Sateinen ilta, ja se on taltioitu tuossa seinän takana vanhassa A-studiossa. Ja kerrasi, näkee, että
että Lauri on niin kuin tosi paljon harjoitellut huulisynkkaa originaaliäänitteiden tai sitten saamiensa näiden demolaulujen kautta, joiden kanssa sitten on asianomaiset kohtaukset kuvattiin. Että aina on ollut mallilaulu, jota Lauri on sitten kuvassa synkannut. Ja se ei ole ihan helppoa hommaa, että se voin kertoa, että lähikuvissa varsinkin niin kuin sekunnin murto-osan epäsynkkakin, niin kyllä sen huomaa heti. Ja tietysti niin täydelliseen pitää pyrkiä kuin mahdollista, että kaikki olisi uskottavaa, että siinähän se nyt laulaa ihan livenä ja näkeehän sen, että suu menee ihan samaan tahtiin kuin sanat. Varmaan vaan lähinnä siis kuuntelemaan niitä biisejä. Että täytyy kiinnittää huomioon myöskin siihen niin kuin laulutekniikkaan, mikä sillä on ollut ja mikä sillä Virralla on ollut niin kuin siinä hengityksessä. Ja myös niin kuin fraseerauksessa niin kuin rytmillisesti ja mietit, niin kuin miten se muodostaa tietyt niin kuin sanat, tietyt ällät on tietyn tyyppisiä tai näin. Mutta lähinnä niin kuin kuuntelemaan niitä biisejä. Että. Mä jotenkin niin kuin kunnioitan entistä enemmän tuota aikakautta ja Olavi Virtaa mä oon kunnioittanut aina muusikkona, laulajana, mutta nyt sitä pääsee vielä jotenkin niin kuin lähemmäs. Kun tietysti koko ajan kuulee tarinoita, kun Timo on lukenut paljon ja niitä heittoja tulee ja hei, tämä biisi tehtiin muuten semmoisissa olosuhteissa ja niin poispäin. Että tämä on kyllä ollut tosi antoisaa ja hienoimpia duuneja, mitä mun tyyppinen muusikko voi saada. Surut synkät jo pois sun hoittu.